on tietenkin totta. Nyt kuitenkin Halme. Tämä on jo tärkeä heitto, tämä olisi syytä olla kaato, että peli pysyy jännänä. Edelleen pallo ei hirveästi edes käynyt ykkösen oikealla puolella. Ei ollut hirveästi mahdollisuuksia tulla oikealta puolta kaatoa tuossa heitossa. Jotenkin heitto oli aika kesken jääneen oloinen, ei ollut oikein Halmetta luonnollisimmillaan. Paikkokin tulee, ei ollut ihan parasta Arja tuo suoritus äsken. Katsotaan, saako hän tuo kaaron oikealla puolella, minkä hän äsken ainakin keksi. Nyt ei alkaa tilanne olla, että montaa kertaa ei saisi jäädä enää Arille, jos hän meinaa finaaliin päästä tästä. Niin tässä nähdään nyt, että ruudussa 7 ollaan. Pohjan rännimestareita edustava Halme. Edelleen vähän ehtii paksuksi oikealla puolella. Nyt aletaan olla tilanteesta, hän tarvitsee jo vähän apujakin Martinilta. Niin, Martinin olisi nyt sitten tehtävä huonoja avausheittoja tai huonoja paikkoheittoja, jotta Halmeella olisi vielä mahdollisuus. Varma paikko, mutta jotain pitäisi keksiä. Niin, paikkopelihan ei riitä hänelle enää alkuunkaan. En usko, että Martin niin monta tyhjää tähän enää tekee loppuun. Ei varmaankaan. Arihan on keilannut vuodesta 1977 ja edustanut siis Suomea useissa arvoturnauksissa hyvällä menestyksellä. Arihan pääsi huomattavasti helpommalla tähän loppupeleihin, että hän oli top 8 ja oli suoraan siidattu 16 parhaan joukkoon, jossa hän ensimmäisessä ottelussa voitti Krista Pölläsen tiukan kamppailun ja T3-2. Toinen peli meni vähän helpommin, meni 3-0, vaikka viimeinen sarja meni kyllä uusinta ruutuihin, jotka hän voitti 10-7. Nyt Martin vuorostaan antaa vähän eloa vielä Arille. Tässä jäi melko vaikea paikattava ryhmä. Mä voin piirtää sen, näyttää piirtämällä. Siellä on eli nyt pallo pitäisi osua ykkösen vasemmalle puolelle, saada ykkönen lentämään kymppiin. Tämä on täysin paikattavissa oleva ryhmä. Hyvältä näyttää. Mutta ei, ykkönen kiertää kuitenkin tuon kympin ja pystyy. Todella lähellä oli nyt tämä joskus turhauttavaa, koska saa periaatteessa melko lähelläkin menemään, mutta menee tuosta kympin ja seinän välistä. Ja tämä taas tasoitti tilannetta. Huomattavasti ero onkin enää 21 pistettä. Ja ruutuja on jäljellä 3. Jos Ari tuohon kaatoja keksii, niin saadaan vielä viimeiseen ruutuun tämäkin peli. Mitäs tuollaisessa tilanteessa se on peli täysin hallussa ja yhtäkkiä huono heitto? Se ei kovin huonoa heittoa tällä viikolla vaatinut, että monta keilaa jäi pystyyn. Meillä oli nyt sai onnekkaasti kaadon. Kakkoskymppi oli todella lähellä. Niin meinasin juuri sanoa, että lähes yhtä vajaaksi lähtee. Pallo menee todella paljon oikealla, vaikka tämä meinaa jäädä jo vajaaksi, mutta tulee niin sanotusti kakkonen syli, tuolta ykkönen tulee takakautta takaisin. Ei varsinaisesti ansainnut kaadon, sai kaadon tässä tapauksessa. Tärkeä kuitenkin. Halmeen etsikkoaika. Nyt olisi pakko tulla jo kaatoja. No, nyt meni ainakin ulospäin tällä radalla, mutta tässä on just nähty tämän viikon ongelma, että tuntuu, että heität koko ajan vähän paksuksi ja sitten aina pallolle tilaa, niin olet metri ohi ykkösestä oikealta. Ja tässä näkee, että nyt lähti jo todella paljon enemmän ulospäin, mutta menin tuolle 5. rimalle ja jos meni ulospäin 5. rimalle tällä päivänä, niin sieltä ei paluuta ollut niin sanotusti. Harjoittaa kuitenkin ja paikkaa tuolla kaatopallollaan tätä ryhmää. Saa ehkä vähän onnekkaasti hänkin paikan. Vähän onnekkaasti tuli ja vielä pysyy pelissä mukana. Nyt on kyllä käytännössä melkein pakko tehdä 9 ruutuun kaato. Hän voi maksimissaan saada 191 pistettä tähän sarjaan, joka käytännössä vaatisi Martinilta 2 ehjää eikä hukata hirveästi pinnoja. Mutta jos tämä ei ole kaato, niin sit vaaditaan todella suurta epäonnistunut Martinilta, että tämä peli vielä kääntyy.
Aika hyvän näköinen heitto. Ehtiikö tulla takaisin? Ei kerennyt. Täällä on paljon turhautuneita pelaajia ollut tällä viikolla, koska niin kuin mainitsin, niin olosuhde oli todella vaativa ja piti nimenomaan saada pallo menemään hyvin kädestä läpi, ettei sitä vetänyt ylöspäin tai tehnyt muita virheitä. Virheet kostautuvat kyllä todella paljon. Näkyy päivän tulostasossakin 8 joukkoon riitti 10 sarjaa 2092 aamukarsinnasta ja se oli lähes 200 pinnaa vähemmän kuin esimerkiksi vuosi sitten tässä kilpailussa. Miten pelaajat kokivat tämän vaativan olosuhteen? Huippupelaajat nykypäivänä pitävät vaativista olosuhteista, koska silloin se, ketä keilaa parhaiten, yleensä myös pärjää parhaiten. Jos meillä on kovin helpot olosuhteet, niin peli menee enemmänkin siihen, että kuka saa parhaiten keilat kaatumaan. Eikä sillä niin paljon taidollisesti ole, sillä toistolla ei ole niin isoa merkitystä. Larsenilla sitten todella tärkeä 9. ruutukaato alla. Nyt menee pallo taskuun aika syvälle ja Larsen ratkaisee pelin. Kyllä, siinä oli lopullinen niitti. Nyt riittää, että pallo pysyy enää radalla. Avausheitto, niin tämä peli on selvä. Martinilla oli, täytyy sanoa, että oli kyllä selvästi paremmin tämä ratapari hallussa. Ja vielä 4. ruudun 4-9 paikka oli todella tärkeä, että hän piti hänen etunsa tämän koko sarjan sarjan aikana. Ja nyt tosiaan riittää, että tämä heitto pysyy radalla. Radalla se kyllä pysyy ja 9 lähtee. Kyllähän totuus on se, että Larsen heitti oikeastaan vain yhden huonon heiton. Ja Halme ei oikeastaan saanut kuin ehkä 2 kunnon suoritusta, joten oikeus voitti. Peli oli aika selvä, täytyy sanoa tässä kohtaa. Tyylikäs keilaa kaikin puolin ja näin Larsen sitten heittää vielä yhden ylimääräisen tähän kymppiruutuun ja hän on nyt sitten toinen finalisti ja on mukana ratkaisemassa 10 000 euron pääpalkintoa tuloksella 203. Harri vielä tässä lopettelee tämän sarjan. Näillä ei enää ole merkitystä muuta kuin tilastoihin saatavilla tuloksilla. Tässä Eurooppa-tuurissahan on useita eri osakilpailuja. Ruotsissa ilmeisesti aika monta. Kyllä sääntöjen mukaan yhdessä maassa voi tämän vuoden tuurilla olla 3 osakilpailua. Ja Ruotsissa oli viime vuonna 3 osakilpailua. Suomessa on 1. Tämä perinteisesti avannut huomastusturnaus avaa aina vuoden. Ja tästä pelaajat saavat, niin kuin Kimmokin sanoi, niin hyvän startin, kun saa paljon pisteitä tästä, niin huomattavasti helpompi lähteä jatkaa vuotta. Yhteensähän meillä on 21 kisaa tänä vuonna, joka on uusi ennätys tuurilla. Tuuri alkoi vuonna 2000 ja silloin meillä oli 8 kisaa. Ja joka vuosi on tullut lisää kilpailuja ja lisää rahaa jaossa. Yhteensähän me jäämme yli 1 miljoonaa euroa tämän vuoden tuurilla rahaa. Se on melkoinen summa. Otamme tähän väliin kaupallisia tiedotteita ja jatkamme, kun seuraavat keilaajat ovat arenalla.